Minä olen Silja ja minä olen Suomesta. Rammstein on minun tuki ja turva, enkä osaa kuvitella elämäni ilman heitä. Rammstein on tuonut minulle loistavan musiikkinsa lisäksi myös paljon ystäviä, niin Suomesta kuin muualtakin päin maailmaa. Rammstein! Lempibiisiä kysyttäessä minulla tulee yleensä päähän useampi Rammsteinin kappale, mutta tämänhetkinen suosikkini on Arme de Dresden, koska se iski jo heti ensisävelistä suoraan tunteisiin, ja mukaiset tempaavat sanoitukset ovat kuin osa minua. Ja omat lomat menee yleensä Rammsteinin tahdissa. Mutta nyt on aika varata sinun lomasi, sillä Rammstein on tulossa Suomeen. Mihin muun niitä lomia edes tarvitsee, vai mitä? Los! Olympiastadion Helsinki. Nyt mennään Suomi! Come.